Johtoryhmiä on kehitelty 40 vuotta, mutta valitettavasti se tapa, millä niitä on kehitetty, on ollut sisäänpäin kääntynyt. On paljon käytetty aikaa ja tupakkia siihen, kuinka johtoryhmästä pitää toisiaan kädestä kiinni ja tuijottaa toisiaan silmiin. Ja valitettavasti vieläkin on valmentajia, joiden näkemyksen mukaan tämä on juuri se tapa, miten johtoryhmien pitää kehittää. Tutkimusten ja kokemusten mukaan tämä ei pidä paikkaansa. Tärkeintä johtoryhmille ei suinkaan ole pelkästään se, kuinka hyvin tekevät yhdessä töitä, vaan mikä on johtoryhmän vaikuttavuus organisaatiossa. Ja tämä on se näkökulma, mihin me ollaan erityisesti panostettu. Otetaan esimerkkinä vaikka asiakaskokemus, josta 80 yrityksestä puhuu tällä hetkellä. Tutkimusten mukaan, ja tämä on tämmöinen tutkimus, jossa on ollut 8000 ylimmän johdon edustajaa haastateltu 300 maassa, 70% näistä syistä, minkä takia ei päästä hyvään asiakaskokemukseen, johtuu siiloutuneesta organisaatiosta, joka näkyy suoraan johtoryhmien toiminnassa. Erityisesti johtoryhmän vaikuttavuutta pitää seurata sen takia, että se on itse asiassa se johtoryhmän tärkein tehtävä. Meidän tärkein tehtävä on johtaa organisaatiota, mutta se vaatii sitä, että johtoryhmän jäsenten pitää aidosti ymmärtää samalla tavalla päätetyt asiat, mikä yllättävän harvoin tapahtuu, koska jokainen haluaa ymmärtää tahtomattaan päätetyt asiat omasta näkökulmastaan. Ja tämä johtaa siihen, että organisaation eri yksiköt tunnistavat päätetyt asiat eri tavalla, jolloin tämä johtamisen vaikuttavuus on huono. Ja tämä on yksi asia, mihin me ollaan panostettu meidän asiakkaiden johtoryhmien kanssa erityisen paljon. Ainoa tapa, jolla me saadaan tästä johtoryhmien toiminnan muutoksesta pysyvä, on seuranta ja palaute. Ja tämä onnistuu vain siten, että johtoryhmän jäsenet ja johtoryhmä haluaa itse aidosti seurata toimintaansa, arvioida sitä ja hakea palautetta. Ja tähän meillä on 2 metodia. Ensimmäinen metodi on tällainen, voisi sanoa kärpäsenä katossa metodi, jota me tehdään tämän valmennuksen aikana ja valmennuksen päätyttyä. Eli me seurataan hiljaisina jäseninä johtoryhmän toimintaa ja autetaan heitä näkemään asioita, millä ovat itse sokeita. Toiseksi, jokainen johtoryhmä, joka tekee meidän kanssa töitä, valitsee itse asiat, jotka he kokevat tärkeiksi ja arvioivat itse omaa toimintaansa säännönmukaisesti näissä asioissa. Tämä on ainoa tapa, jolla saadaan pysyvää muutosta aikaiseksi.